Eräs suosittu muoto on missikilpailut, jotka enemmän tai vähemmän onnistuneena kokoavat tavallisesti aina suuren joukon uteliaita katsojia. Nyt pistäydymme Helsingin Pihlajasaareen valitsemaan show-tyttöä. Nuorta väkeä on kerääntynyt meren äärelle taaja joukko seuraamaan ohjelmaa. Kilpailevia kaunottaria onkin kerääntynyt melkoinen joukko. Innostuneita ollaan, mutta eiköhän vain jonkun silmänurkassa pilkahda pieni kateuden kipinä, katsahtaessaan kanssakilpailijattaren solakoita linjoja. Kilpailijattaret tekevät kierroksiaan. Onhan siinä monenlaista. Voittajan hymy kilpailee kesäauringon kanssa.